Siinä uusi hissi. Täällä on uudet lattiat eteisessä. Jos vähän kauemmaksi. Seinät on maalattu. Siinä on eteinen jo. Tossa on parit kaapit. Sitten täältä löytyy olohuone. Olkkarilattia on vielä vaan tammiparketta, se ei oo uutta, se on vanhempaa. Mut seinät on tapetoitu justiinsa ja ne on niinku ihan tuliterät. Samoin kaikki sähköpistokkeet ja töpselit on uusittu just. Lasitettu parveke. Täällä on kylppäri, joka on just uusittu. Ei saa oikein koko kylppäriä kuvaa mahtuu kerralla, mutta ne on ihan tuoretta ja priimaa. Täällä on suihkukoppi kahdella oven, mikä tää nyt sit onkaan nimeltään. Kiinni. Tuohon mahtuu pesukone hyvin tuohon patterin luokse. Sitten täällä on varastokaappeja pari kappaletta. Ja makuuhuone. Täälläkin on uudet tapetit, kaikki ja seinät maalattu. Tuolla on vaatehuone. Lattia nyt ei ole parhaassa kunnossa tässä, mutta sitä nyt ei remppamies ehtinyt uusimaan silloin, kun noi keittiö ja eteisen lattiat laitettiin. Tää on läpitalon asunto. Sisäpihalle on täältä makkarista näkymät. Tuossa on uusi liesituuletin odottaa vielä laittoa. Keittiö on nyt sitten, täälläkin oli uusi lattia, mutta se on nyt kuivatuksen jäljiltä. Seinät on maalattu. Tänne tulee uusi liesituuletin ja laatikostot ja
kahvat on uusittu nyt ja pitäisi olla ihan jees kunnossa. Ja tässä on tosiaan samalla lattia kuin tässä eteisessä, eli se oli sitten koivulaminaatti vai mikä tää on. Muista enää tarkkaan. Tää jääkaappi kuuluisi tai tulee tonne ikkunan viereiseen nurkkaan sitten tonne koloon. Sehän sen ongelman aiheutti, kun se ei mahtunut tästä patterin ohi, mikä nyt on putkimeskään ottaisi näköjään irti. Niin, kun sen saa paikalleen, niin sit saa patterinkin takas. Eiköhän tää ensi viikon aikana kondiksessa. Täällä on vielä lamputkin paikallaan. Ja kaikissa huoneissa on tosiaan nuo töpselit ja kaikki sähköpistokkeet, valokatkaisijat ja tuulet, niin tuo sellaista siistiä näköä tähän kivasti. Et semmonen.